No niin, tervetuloa kaikki meidän ystävyysajan kanssa näyttelyn ja Porvoon taiteilijaseuran 20-vuotisjuhlan juhlavuoden paneelikeskustelun, eli Local, Global ja paikallisen taideyhteisön tie kansainvälisille markkinoille on paneelin aiheena. Kiitos kaikille, jotka olette tulleet paikalle. Kiitos meidän panelisteille. Kiitos kaikille, jotka olette olleet tekemässä tätä tapahtumaa jälleen kerran. Kiitos Mariam. Kiitos Mariam ja Aino myös noista tarjoiluista. Kiitos Lisa jälleen kerran näyttelyn tuottajana. Kiitos Taidehallille, että saadaan olla täällä Porvoon Taidehallilla järjestämässä tämä tapahtuma. Kiitos Konstrundan. Saamme olla yhteistyössä tekemässä tätä tapahtumaa, vaikkakin nopealla varoitusajalla. Mahtavaa. Ja kiitos Juha-Heikki Tihinen näyttelyn kuraattorina. Meillä on ollut täällä tosi hieno näyttely ja nyt tämän tapahtuman ajan on tuolla meidän aulassa on sitten screenillä nähtävinä myös muista meidän näyttelyn taiteilijoiden teoksista on sitten kuvamateriaalia, että käykää katsomassa myös se. Ja tämän meidän paneelitapahtuman ohje on semmoinen, eli meillä on tunti tässä aikaa ja otetaan yleisöltä myös kysymyksiä ja voitte säästellä niitä siihen viimeiseen 10 minuuttiin tai jos teillä on jotain hyvin spesifiä kysymystä, niin voidaan ottaa varmaan tähän väliin myös, että saa sitten viitata ja otan sitten kysymyksiä myös tähän keskusteluun. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen aihe, eli miten yksittäinen taiteilija voi niin kuin tässä ajassa nyt ajatella kansainvälistymistä ja mitä on tehtävissä, miten se voisi olla niin kuin helpommin mahdollista ja mitä kansainvälistymisessä on ylipäätään mahdollisuuksia ja mitä taas paikallisuuden etuja on, niin voidaan aloittaa meidän keskustelu. Ja ihan ensimmäiseksi voisin pyytää itse asiassa, että te esittelette vähän itseänne ja ehkä jotain, mitä haluatte nostaa esiin nyt tähän liittyen. Niin, ole hyvä, Jukka Wikberg, jos haluat sieltä aloittaa. No, haluan aloittaa. Mä oon Jukka ja kaikki varmaan suunnilleen tietää. Kuvanveistäjä ja olen mielestäni aika kansainvälinen ja liikkunut aika kansainvälisesti koko urani ajan. Joskus olen laskenut noin 200 suomalaista taiteilijaa. Mä oon vienyt ulkomaille erilaisiin tapahtumiin. Lähinnä Ruotsiin, mutta myöskin muualle kauimpia paikkoja olisi New Delhi Intiassa ja Wales ja Berliin ja Norja ja Tanska. Mulla on kyllä oma kokemus tästä hommasta. Joo, hei Petri. Hytösen Petri. Porvoossa ensi keväänä 30 vuotta. Työhuoneen takia muutettiin tänne. Oltiin oltu täällä 2 tuntia ennen sitä Juvosen ja Osipovin lasten syntymäpäivillä. Ja mahtava valinta, Porvoo. Silloin vanha kaupunki oli me oltiin just tultu Italiasta yli puolen vuoden keikalta, residenssistä. Ja meillä on kanssa, mun vaimon kanssa taiteilija ja taidemaalariita molemmat. Ja me ollaan aika paljon liikuttu maailmalla. Mä oon ehkä liikkunut sitten joku 20 vuotta. Mutta sitten mäkin olen tehnyt näitä juttuja. Me ollaan Jukan kanssakin tehty yhdessä paljon juttuja. Ja just tultiin Jarmon kanssa Eestistä. Oli tosi hyvä reissu meillä siellä Kondase-keskuksessa Outsider Art-museossa. Ja siis vajaa viikko sitten tultiin. Ja ongelma on sitten välillä siinä, että viime vuonnakin oli vajaa 5 kuukautta ulkomailla.
tekemässä juttuja. Ja se alkaa vähän väsyttää välillä, mutta nyt papparaista. Mutta nyt se on ihan kiva, että kun on sopiva määrä sitä, niin se on ihan mahtavaa. Ja toi on aika tärkeä pointti, että kuinka paljon sitä niin kuin voi tuolla hillua ja tehdä jotain juttuja, kun kaiken maailman paikkoja on. Joo, mä oon Leena Stoltzman ja oon 40 vuotta asunut Porvoossa ja oikeastaan 40 vuotta myös ollut taiteen kanssa tekemisissä taidekoulun rehtorina. Ja kun puhutte kansainvälisyydestä, niin vienyt oppilaita ja myös Kuvataidekoulun liiton kautta opettajia valtavasti eri paikkoihin, ihan taideleireille ja kaiken näköisiin erilaisiin seminaareihin ja näihin. Et kansainvälisyyttä on ollut ja itse olen 50 vuotta sitten valmistunut kuvataiteilijaksi, mutta sitten on elämä vienyt taidekasvatuksen puolella aika vahvasti. Olen tehnyt sitä ja teen vieläkin ja kaikennäköistä kulttuuria. Ja se, minkä takia mä oon täällä, on tämä Konstrundan, joka on 17 vuotta vanha. Ja siinä on valtavasti potentiaalia kaikenlaiseen. Nythän tämä vasta alkaa, niin katsotaan mitä kaikkea keksitään. Hei, mä oon Juha Kitinen, mä oon taidehistorioitsija, tämän näyttelyn kuraattori. Siis mietin kansainvälisyyden yhdessä sitä, että sit se on tavallaan yksi hyvä tapa on myös hahmottaa sitä, että se tapahtuu myös sit niinku Suomessa. Et suomalaisilla on välillä aina ehkä se pieni ikään kuin niinku helmasynti unohtaa tavallaan se, että tämä on niinku ikään kuin ollut aina monikulttuurinen maa ja monikielinen maa ja että niinku täälläkin tapahtuu ikään kuin kansainvälisiä asioita ja se ei, että niinku jotenkin vähän niinku karrikoiden. Mä en sano, että tässä keskustelussa, mutta semmoinen niin kuin karikoitu kuva kansainvälisyys ja suomalaisuus on se, että siis suomalainen menee kysymään niin kuin, joltain niin kuin Suomen ulkopuolella, että mitä te minusta oikein ajattelette. Ja tämä on tavallaan se ikään kuin se tietty, mikä jollakin lailla välillä vähän ehkä niin kuin vääristää sitä näkökulmaa, että miten tämä niin kuin kansainvälisyys menee. Mutta siis jos mä mietin niin kuin kansainvälisyyttä laajemmassa mielessä, mä miellän ehkä, että niin kuin vapaa taide on sellainen niin kuin aidosti kansainvälinen asia. Ja sitten esimerkiksi niin kuin AI tai joku sen tyyppinen maailma on sitten taas jotain sen tyyppistä ikään kuin, ei minnekään paikantuvaa kansainvälisyyttä, kun taas esimerkiksi tämmöinen niin kuin vapaa taide on aina niin kuin myös paikallista, koska siis ikään kuin ne kansainvälisesti merkittävät asiat, ne on Firenzessä, ne on Pariisissa, ne on jossain niin kuin Kasselissa tai tämmöisissä paikoissa tai Porvoossa. Ja sitten vasta semmoinen niin kuin mihinkään paikantumaton todellinen ikään kuin, kansainvälisyys on jotain semmoista AI:ta, joka ei ikään kuin, ole kenenkään eikä tunnu oikein missään. Et se on sitten tavallaan se, kun ollaan jossain McDonaldsissa. No ehkä jotenkin, tuossa oli hyvä tämmöinen pieni alustus. Niin ehkä tähän liittyen voisi ehkä kysyä nyt ihan alkuun, niin kun, jos puhutaan siitä globaalista maailmasta, niin mitä se niin kun, taidemaailma nyt, tai miten te näette, että se on vaikka muuttunut nyt niin kuin, tavallaan tässä ajassa, ja mikä se on se semmoinen kansainvälinen, no tässä oli aika paljon jo ajatuksia siihen, mutta että kansainvälinen taidekenttä. Tuohon voi tietysti vastata ja suhtautua monella tavalla, että jostakin mä luin joku aika sitten, että kansainvälisillä taidemarkkinoilla on $65 miljardia rahaa. Että vaan se, niin kuin, jos sitä haluaa, niin ei tarvitse rahaa keksiä, se on olemassa. Mutta henkilökohtaisesti niin mä lähdin kyllä ihan eri näkökulmasta, eli siitä, että mä koin, ehkä senkin takia, että mä olin opiskellut jo ulkomailla, niin mä koin, että Suomen niin kuin kuviot oli niin pienet, että ne yksinkertaisesti ne ei tarjoa taiteilijalle oikein mahdollisuuksia, ei edes toimeentuloon, eikä niin kuin jotenkin tuntuu, että tämä ei riitä mulle. Sen takia mä lähdin ulkomaille ja musta
se, miten kukin voi lähteä ulkomaille, tapahtuu siten, että menee sinne ja asuu siellä ja tutustuu ihmisiin ja sitä kautta löytää niin kuin kumppaneita, joiden kanssa on yhteisiä ajatuksia tai tavoitteita ja alkaa touhuumaan. Kun se, että odottaa, että joku kuraattori soittaa ja vie sut ulkomaille, niin en ole paljon kuullut, että sellaista olisi tapahtunut. Joo, toi on aika tärkeä pointti, että niinku, siitä just puhuttiin tuosta Eestissä kanssa, että niinku tämä maapallo on niin kuin tavallaan meidän kotimaa. Et mä en näe, että mun mielestä se lokaalisuus on hirveän vaarallinen käsite kanssa populistiseen uusfasismiin ja kaikkeen tähän, että ich bin ein Finländer, ich kann nie anders sein, alles was ich denke ist nur etwas aus Finland. Tää kuulostaa tosi kauhealta. Että perkeleen paikallisuus alkaa välillä vähän silleen, mutta se mikä siinä on se toinen puoli tuota kolikkoa on se, että sit jos me ajatellaan, tää oli vähän kanssa vastaveto Juha Heikille, koska se toinen puoli kolikkoa on sit se, että jos me niinku ajatellaan sitä, että me ollaan jossain, niin eikö se ole ihan se ja sama paikallisuus siellä, jos sä vaan pärjäät niillä kielillä? Mä en pärjää kuin noin 8 suht okei. Ja se riittää mulle. Mutta mä en menekään sit muihin maihin enää. Mutta se mikä tässä on, että tämä maailma kaventuu, jos me mietitään esimerkiksi ihmisoikeuksia ja kaikkea sitä, missä kokee olevansa turvassa tänä päivänä. Ja tämä on mun mielestä se isoin kysymys, mikä niin kuin on, että mä en enää halua mennä Trans-Siberian junalla Kiinaan ja Japaniin. Trans-Siberian train is off now. Mä en enää voi lentää suoraan sinne Aasiaan. Mun täytyy mennä Turkish Airlinesilla melkein, missä on yksi aika iso paha susi kanssa. Mutta sekin vähän ehkä yliammuttu sen. Niin tää on niinku ehkä semmoinen isompi asia, mitä mua tänä päivänä itteni. Ja mä näen, että se paikallisuus on siellä, missä sä olet. Että se on niinku sitä paikkaa. Että mä en rupea niinku miettimään liikaa sitä, että nyt saamelaisille annettiin 50 miljoonaa puntaa, että niitä ostetaan tuonne Englannin kokoelmiin. Ja sitten se on niinku nyt hurraa. Pari vuotta tässä on kaiken maailman saamelaista nähty. Ihan laidasta laitaan ja välillä se on aika hirveetä. Kun sitä korostetaan sitä. Se on ihan hienoa, että se nostetaan esille sen jälkeen, kun melkein sukupuutto on norjalaista tappanut. Mutta tämmöinen etnograafinen kommentti. Joo, en tiedä. Minulle tuli ajatus siitä, että silloin 50 vuotta sitten, kun mä tosiaan valmistuin kuvataiteilijaksi Turussa, niin Helsinki oli todella kaukana. Et silloin on ollut se local, siis valtava, vahva, jos ajattelee, että miten tänä päivänä, kun meillä on internet, niin mehän tavallaan, me tiedetään niin paljon. Ja se tekee sen, että me ehkä voidaan olla enemmän paikallisia, koska se on tiedossa. Me tiedetään, mitä tapahtuu eri paikoissa. Ja mä ainakin uskon, että on niin kuin, rauhassa voidaan niin kuin satsata siihen omaan käden tekemiseen ja kaikkeen hienoa, mitä hallitsee. Tämmöinen ajatus. Mä noista Hytösen huomautuksella mä huomattaisin, että saamelaisethan liikkuu sit monikielisesti niin kuin rajojen yli niin kuin tavallaan siellä koko pohjoisessa. Ja se on ehkä tavallaan niin kuin siinähän on vähän niin kuin lokaali ja globaali niin kuin yhdessä, että siinä mielessä mä en ihan saanut kiinni, mutta siis jos miettii sitä niin kuin mikä sitten niin kuin kansainvälistyminen ja kaikki tämän tyyppiset, siis Islannissahan oli pitkään se, niin kuin, sehän on hyvä esimerkki siitä, että sieltä
livohkaan aina jossakin vaiheessa, koska sitten niin kuin populaatio on pieni ja saari on pieni ja sitten pitkään siellä ei voinut esimerkiksi, jos halusi opiskella pidemmälle kuvataiteilijana, niin sitten piti lähteä sitten aika alkuvaiheessa, koska ei ollut niin kuin koulutusta. Ja sehän näkyy siinä niin kuin tavallaan siinä mielessä, että siellä on niin kuin se ikäpolvi, joka on opiskellut Hollannissa, se, joka on opiskellut niin kuin Ruotsissa, se, jotka on opiskelleet siis Yhdysvalloissa, ne, jotka on mennyt niin kuin muualle. Ja tämä niin kuin tavallaan värittää sitä, että siinä on tavallaan, siellä on myös sit tavallaan se tietyn tyyppinen ikään kuin, lokaalisuus ja sitten, että siellä niin kuin palataan. Mutta tämä on ehkä semmoinen, mä en tiedä, että pitäisikö näitä paikallinen, kansainvälinen ajatella ikään kuin vastapooleena, vaan ne on niin kuin pikemminkin ehkä jonkinlaiset tämmöiset niin kuin vaihtelevat paikkoja muuttavat navat, jotka sitten niin kuin jollakin lailla on enemmän kuvauksen kaltaisia kuin sitten semmoisia niin kuin ehdottomuuksia. No onko siinä tavallaan, jos nyt ajatellaan vaikka yksittäistä taiteilijaa tai mitkä on ne semmoiset hyödyt ja semmoiset, että minkä takia nyt me puhutaan kansainvälistymisestä ja niin kuin, että mitä se tarkoittaa, miksi pitäisi haluta tai mikä siinä on niin kuin etu ja hyöty kansainvälistymisessä? Jos mä nyt tässä jonossa vastaan, niin mulla henkilökohtaisesti kyllä niin kuin tavoite oli, että itse kehittyisi sitä kautta, kun en tiedä, ehkä on ollut aina se ajatus, että tämä on niin pieni kuvio ja maailma on aika iso ja siellä on paljon kaikkea mielenkiintoista, niin mielenkiintoisia taiteilijoita ja niitä voi tavata ja niiden kanssa keskustella ja tehdä töitäkin yhdessä, niin jotta itse kehittyy se oma näkemys menisi eteenpäin. Se on mun mielestä niin kuin ollut mulla se tavoite, miksi mä oon halunnut. Ei se, että mä jotenkin väheksyisin Suomea, mutta tämä on vaan aika pieni kuvio, jotta omat siivet levenis, niin pitää vaan lähteä ulos ja tavata muita. Niin, oliko se myös sitten, jos puhutaan, että miten sinne pääsee yksittäinen taiteilija, niin sulla oli neuvona sitten vaan, että muuttaa asumaan? Joo, niin mä oon ainakin. Se on musta tärkeää, että meillähän on paljon näitä taiteilijan residenssejä esimerkiksi suomalaisilla ollut käytettävissä. Ainakin mä oon käyttänyt niitä, Petri on käyttänyt tosi paljon ja minä. Ja kun sä oot kuukauden asut jossakin vieraassa maassa, niin ja mielellään sitten ei perhettä mukaan, perhe voi tulla ehkä viimeiseksi viikoksi tai jotain tällaista, vaan se, että sä tosiaan työskentelet siellä ja olet niiden paikallisten ihmisten kanssa ja luot kontakteja. Ainahan niitä kontakteja ei synny, mutta joskus voi syntyä. Ja esimerkiksi mun tie, niin kuin mä sanoin tuohon, että sitten tuli tämä kuratointi, niin se lähti kyllä ihan yhdestä omasta näyttelystä Gotlannissa, Ruotsissa, jossa mä tapasin yhden taiteilijan, kun näyttely kesti toista kuukautta ja mä olin siellä paljon sen kuukauden aikana ja tietysti sitten istutaan baarissa ja tutustutaan ja Gotlannissa on paljon ruotsalaisia taiteilijoita, jotka on muuttanut Tukholmasta eri puolit sinne. Niin joku vaan sanoi mulle, että Malmössä on yksi galleria, joka saattaisi olla kiinnostunut sinusta. Ja 2 vuotta meni niin sen jälkeen, niin mä otin yhteyttä siihen malmelaiseen galleriaan. Ja mut oli silloin just valittu Kuvaveisteliiton puheenjohtajaksi, ja mulla oli yksi ajatus, että mä oon 3 vuotta puheenjohtajana ja yritän viedä suomalaisia ulkomaille. Et mulla oli niin kuin jo tavallaan omassa repussa oli se juttu. Ja sitten mä otin yhteyttä tähän galleriaan, joka oli just päättänyt, että he suuntautuu pohjoismaiseen taiteeseen. Ne oli hirveän innostuneita, kun Suomesta soitettiin ja vielä Kuvaveistajaliiton puheenjohtaja, joka kerrankin merkitsi jotakin. Yleensä se nyt ei merkitse kovin paljon, jos jollekin soittaa. Mutta silloin se sattui niin kuin kohdalleen ja siitä lähti purkautumaan semmoinen yhteistyö, joka nyt me mennään
syyskuun 26. päivä meillä on Malmössä viimeiset avajaiset siinä galleriassa. Tämä galleristi lopettaa, hän on noin 80-vuotias nyt. Ja on tosi paljon tehty yhteistyötä. No, Petriltä mä voisin kysyä sitten taas ehkä niin kuin yhdistysten ja taiteilijaseurojen ja triennaalin näkökulmasta, että mitkä ne on ollut ne. Että miksi teillä on se halu sitten kehittää semmoista kansainvälistä yhteistyötä tai ehkä jotain sun kokemuksia sieltä. Yes. No ehkä meillä on aika itsekäs meininki Galleria Rankassa. Ja se on aika marginaalinen galleria. Hesari ei ole suostunut käymään vuosikausiin enää. Me ollaan tehty jotain toksisesti todella maskuliinista ja ehkä feminiinistäkin, mutta ne on jo me ollaan kieltolistalla. Mutta meillä on mennyt aika hyvin silti. Meillä on omaa jengiä, on monessa avajaisissa 200 metriä oven takana, kun ovet avataan. Ja sitten meillä on musaa siellä, joka tuo. Ja sitten meillä on ollut tämmöisiä yhteistyöpartnereita ulkomailla, ja ei ole aina jaksettu mennä sitten enää aina uudestaan, kun se on aika rankkaakin koko ajan laukata jossain Amerikassa tai jossain Italiassa, että siinä pitää olla joku tauko. Mutta se on yksi tapa on se, että sulla on joku paikka, jolla sä voit myös antaa sille ulkolaiselle taholle. Se on yksi aika iso tämmöinen järjestöyhdistys ja muu, että sä annat jonkun paikan. Ja siitähän on täälläkin ollut joskus puhetta, että onko se sitten Porvoon kaupungin tilojen kautta, tai onko se sitten, että voi viedä sitten sinne. Se ei ole ehkä triennaalissa niin, koska triennaali on semmoinen kuitenkin, se koetaan vähän semmoisena jäykempänä, mutta tämmöinen galleria rankka on helpompi siinä. Ja kyllä niitä yhteydenottoja sitten tulee, kun mekin ollaan saatu aika paljon mainetta sitten tämän Pohjois-Euroopan kautta myös muualle, ja sitten se vaan lisääntyy, niin sitten vaan ei, ja sitten noiden kanssa voisi tehdä jotain. Ja se on hirveän hyvä tapa, mutta tuohon vielä palatekseni, kun mulla on taiteilijavaimo, niin me ollaan kyllä mä lähdin pikkupoikana, mutta laitettiin lentokoneeseen Köpikseen sukulaisille ja Jyllantiin hoitoon ja auttaa hommissa siellä. Ihan pikkupojasta on joutunut olemaan Ruotsissa ja Tanskassa paljon. Ja sitten se, että tämä ahdasmielinen 70-luvun Suomi, se oli ihan järkyttävää. Mä ainakin lähdin karkuun täältä, oli monta kuukautta pois. Lyseopoikana 14-vuotiaana jo puoli vuotta päälle sain luvan olla koulusta pois. Tämä oli ihan vaikka mä olin kampista ja siellä oli jengiä aikaa, niin silti se oli ihan kivaa tapella siellä. Mutta tämä maa oli ahdistava. No ehkä kysyisin nyt Leenalta tämmöisestä yhteistyöstä vielä. Että tavallaan tai jos haluat kertoa vähän Konstrunda. Niin Konstrundan. Meillä on oikeastaan ainoa yhteistyömaa on Oslo Open. Se on vastaavanlainen tapahtuma. Norjassahan on niin, että siellä on joka kaupungissa oma Konstrunda. Että se, mitä meillä on 480 työhuonetta Suomessa, niin siellä on saman verran niin kuin Oslossa. Ja ollaan aktiivisesti yhteistyössä ja on ajatus muihinkin Pohjoismaihin tehdä tämmöistä yhteistyötä. Minkä takia se nähdään tärkeänä, että tehdään tämmöistä yhteistyötä? No ehkä sen takia vuorovaikutus. He saavat paljon meiltä ja me saamme paljon heiltä ja sitten syntyy uusia ideoita tietenkin kun tavataan. Ja sitten tämä pohjoismaisuus, tämähän on nyt rahoitus tulee suurimmaksi osaksi ruotsinkielisistä rahastoista. Että on alkanut Konstrundan alkoi, kun Svenska Kulturfonden täytti 100 vuotta. Ja ne halusi tehdä tämmöisen jonkun ohjelman, joka on tavallaan lahja Suomen taiteilijoille. Että niin tämä syntyi. Ja sen takia se on ollut ruotsinkielinen alussa, mutta nythän meillä on ollaan saatu Suomen kulttuurirahastosta apurahaa, että meillä on enimmäkseen suomenkielisiä taiteilijoita mukana. Tästä on tullut vähän tämmöinen kansainvälinen, local, mutta kansainvälinen tapahtuma. Että antaa mahdollisuuksia, kunhan on se työhuone tai paikka, missä sä sitä taidetta näytät. Mutta tässä on valtavasti kehittämismahdollisuuksia, kun ajatellaan, että tämähän on, kaikki raha käytetään
substanssiin. Ei ole mitään seiniä, mitkä maksaa, eikä kuukausipalkkoja, vaan silloin sillä rahalla niin kuin saa paljon enemmän ja voi kehittää ja on aika vapaa myös. Mä en tiedä, vastasinko mä nyt ihan siihen, mutta johonkin vastasin. Tämä oikeasti tuli Suomeen Saksasta, Offenen Ateliers, ja mä Suomen taiteilijaseuran ulkomaan asiantuntijana toimin ja olin sieltä hakemassa tätä konseptia. Ja se aloitettiin sitten Helsingissä paikallistaiteilijaseuran ja Suomen taiteilijaseuran välillä. Ja sitten siitä se on tosi kivasti napattu sitten Konstrundanille 2000-luvulla. Ja Ruotsissa on monessa paikassa myös. Joo. Niin Konstrundanista vielä sellaista, että mä oon ollut ProArtibuksessa töissä vielä siinä vaiheessa, kun Konstrundan oli vielä niin kuin meidän hoidettavana. Ja se oli vuoteen 2016 muistaakseni, eli niin kuin ensimmäiset 10 vuotta, ja sen jälkeen koettiin, että ProArtibuksen ikään kuin, organisaatio oli sen verran pieni, että sitten oli, ja sitten oltiin tavallaan toimittu tämän yhden niin kuin konseptin parissa niin kuin jo 10 vuotta, että sitten oli tavallaan tarve antaa se niin kuin pistää eteenpäin, että sitten se voi niin kuin kehittyä omillaan. Mä vaan mietin Konstrundanin miettien, että tavallaan ehkä siinä tulee se yhteys ja sitten se niinku piirtää näkyviin niinku erilaisia taiteilijoita, jotka ei niinku muuten ikään kuin yhdistys ikinä toisiinsa. Että se on jonkinlainen tämmöinen niinku yhteys, joka tulee siitä sen, että avaa sen työhuoneen. Ja sitten työhuoneen avaaminenhan on siis semmoinen niinku hirveä iso asia, koska sitten päästetään ihmisiä niin kuin semmoiseen paikkaan, missä sitten todella tehdään sen taiteen kanssa töitä. Ja mä ajattelin tätä, että Konstrundan tuli mulle aika konkreettisesti näkyviin, kun mä olin siis kesälomalla nopeasti Ahvenanmaalla ja mä olin Brendössä. Ja sitten se ainoa brendöläinen taiteilija, jonka työhuone. Ja sitten mä vaan, just, säkin oot Konstrundan. Ja se niin kuin, tavallaan, vaikka se ei toisi hirveästi niin kuin, ihmisiin se tuo jotain sellaista, mikä voi olla sitten hirveän tärkeää, se, että se tavallaan piirtää näkyviä, että on paljon monia muitakin taiteilijoita, vaikka niitä ei olisi sitten tässä ihan naapurissa. No, tämä on niinku hyvä väline tai tämmöinen apuväline taiteilijoille päästä jotenkin näkyviin, päästä siihen kansainvälisyyteen. Mitä muuta semmoista, tai mikä on sun näkemys, että mikä on paras tapa, no nyt vaikka tämmöiselle Porvoon taiteilijaseuran tai kenelle hyvänsä taiteilijalle, niin lähteä sille kansainvälistymispolulle? Tai... Mä luulen, että on vähän eri asioita. Niin kuin Porvoon taiteilijaseuralla on niin kuin yhteyksiä, siis tavallaan niin kuin on perinteitä ja tämmöisiä. Niin kuin, se ei aloita samalla lailla niin kuin, tyhjältä pöydältä kuin joku siis ikään kuin vasta aloittava taiteilija, joka sitten rupeaa niinku miettimään, että miten tämä niinku lähtisi. Sitten tietysti tässä on nyt tullut ihan hyviä, että siis toi residenssit, kouluttautuminen, sehän niinku on varmin tapa, niinku, koska siis tämä ala on sellainen, jossa niinku se henkilökohtainen panos on ensiarvoisen tärkeää ja sitten tavallaan, että ihmiset niin kuin, se verkostautuminen on tärkeä asia ja sitten tavallaan se, että siis, koska se sitten niin kuin erottaa sit niin kuin jostakin semmoisesta, niin kuin, siellä on jotakin semmoista spesiaalia, mitä ei sitten voi niin kuin millään muulla, koska sitten kumminkaan niin kuin, ei ole ketään toista samanlaista kuin sinä. Et niin kuin se aina... Se on aina tärkeää. Siis musta yleisesti ottaen vaikuttaa siltä, että se tietyn tyyppinen kansainvälistä. Nyt on tietysti se, että siis miten tänne saadaan, kuinka kauan meillä on vielä maksuton koulutus ja niin kuin, kuinka kauan se niin kuin, siellä on semmoista, että se houkuttelee tänne ja miten muuten niin kuin maa näyttäytyy houkuttelevana. Sit tavallaan, mutta mä en hirveästi pidä
Sekään ei tunnu kauhean viehättävältä ajatukselta, että joku suomalaisten taiteilijoiden tai kulttuuriväen niin kuin joukkopako niin kuin tämmöiseen Unkarin tyyliin, sekään ei oikein houkutteleva ole, mutta tämä on nyt tämmöistä aika aaltoilevaa sitten. Ehkä semmoisen niin kuin yksittäisen taiteilijan näkökulmasta tässä nyt haen, että tavallaan mitä ne on ne apuvälineet, että, tai jotenkin, tai onko jotain vinkkejä kuraattorin näkökulmasta myös, että tavallaan niin kuin mikä voisi olla semmoinen järkevä polku? Tai... No yksi hyvä polku on päivittää niitä kotisivuja, siis niin kuin tavallaan, että ne on suhtkot niin kuin ajankohtaiset tai sinne voi niin kuin, tai tekee uudet, jos ne vanhat ei toimi ja laittaa sinne uudelle sivuille, että tässä on linkki niille vanhoille, joita ei pysty enää päivittämään. Se, koska sitten tavallaan se kotisivu tai joku tämän blogi tai joku tämän tyyppinen, se on niin kuin semmoinen, mistä voisi olettaa, että tämä esittelee niin kuin luotettavasti sen taiteilijan niin kuin tekemisiä, sen taiteilijan omista näkökulmista käsiin, ja niin kuin että siellä on tapahtunut semmoinen niin kuin aika, siis se mitä tunnen taiteilijoita, niin tämä niin kuin itsekritiikki on aika kovaa. Eli siis jos siellä on jotakin näkyvillä, niin se on sit niinku sitä kiinnostavaa ja tämmöistä. Ja sitten toinen, mikä liittyy siihen, että ei kannata ehkä sitten kumminkaan liikaa niin kuin tuotteistaa niitä, vaan siis tavallaan antaa se, niin kuin se laajuuden näkyä. Ja sitten tietysti... se on yksi asia. Toinen on sitten se, että niinku aktiiviset yhteydenotot, vaikka ne ei niinku sit heti mitään niinku tuottaskaan, koska siis niinku se, että jos vastaan kieltävästi johonkin yhteydenottoon, että nyt ei sovi, se ei tarkoita, etteikö juttu voisi olla kiinnostava. Mutta se ei vaan niin kuin on tämmöisiä asioita kuin esimerkiksi joku niin kuin näyttelyohjelmat tai aikataulut tai niin kuin kaikki on tyyppinen, joten se on aika raskasta se, että sit yrittää lähestyä ja sitten tulee niitä hylsyjä ja kaikkea tämmöistä, mutta täydellisen puutteessa siis tämäkin on ehkä se tapa, mitä pitää niin kuin jollakin tavalla yrittää ehkä niin kuin sietää tai yrittää löytää joku keino, että miten se sitten niin kuin toimii, että sitten tavallaan jos se niin kuin toisaaltahan voi tehdä sillä lailla, että työskentelee niitä ikään kuin varmojen ikään kuin yhteistyökuvioiden kanssa sitten. Onko teillä tähän semmoisia jotakin ideoita tai ajatuksia? Ehkä vielä semmoinen henkilökohtainen lähestymiskulma, että kun jos kehitetään sitä mun ajatusta, että pitää mennä sinne maahan ja asua siellä ja oppia tuntemaan ihmisiä, niin on myöskin se, että joillakin ystävyyssuhteilla voi olla ihan valtava merkitys niin kuin yksityisen taiteilijan kannalta. Ja se, että toimii niin kuin jollakin tavalla luotettavasti ja sitten kun Sitten niitä saattaa alkaa tulemaan niitä kutsuja, että yhtäkkiä niitä voi olla jopa niin paljon, että ei pysty ihan kaikkiin vastaamaan. Ja esimerkiksi joskus mä koin Ruotsissa, että siellä oli ihan valtava tarve suomalaiselle taiteilijalle. Mulle tultiin koko ajan ehdottamaan, että hei Jukka, kerää joku porukka ja tuo meidän taidehalliin 10 taiteilijaa. Mulla oli jatkuvasti jonossa tällaisia. Ja mä tein niitä niin paljon kuin nyt rahkeet antoi periksi ja se oli tosi hauskaa, mutta ne oli tosi semmoista henkilökohtaista. Mä en ole mikään kuraattori ollenkaan, vaikka mulla on omasta mielestäni hyvin voimakkaita näkemyksiä ja mä niin kuin tuossa kuratoinnissa haluan, yksinkertaisesti mun näkemys oli se, että mä haluan niin kuin sellaisia taiteilijoita, joilla on niin kuin paukkuja, niin mä haluan esittää sellaisia tyyppejä. Ja sellaisia mä yritin viedä Ruotsiin. Mutta
Tuohon sun kysymykseen, niin mä sanoisin, että tämmöiset henkilökohtaiset suhteet on todella tärkeitä ja niistä voi avautua vaikka mitä. Joo, toi on niinku sille tosi tärkeä pointti. Mä voin antaa yhden vanhan ystävän tuolta Pohjanmereltä, joka pyysi mua viime viikolla, että mä ottaisin vastaan yhden lontoolaisen galleristin tai galleristipariskunnan. Ja sitten mä sanoin, että ei, kun mä oon Viljandissa, että en mä nyt, katsotaan sitten myöhemmin, jos tulee jotain. Että se on niinku oikeasti aika jännä, miten siis semmoiset, että sulla on semmoisia kontakteja, jotka ei ole tässä piirissä, niin se on ehkä aika hyvä semmoinen, että sun, niin kuin Johaikki sanoi sen, että ei tarvitse häipyä Suomesta eikä mikään joukkokato unkarilaisittain. Että tavallaan, että sulla voi olla kontakteja, mutta eihän nikään synny ilman, että sä tutustut niihin. Mutta se, että missä sä tutustut, se voi olla hirveän monipuolista. Ja että sä löydät semmoisia tyyppejä, joista sä todella tykkäät ja välität molemmin puolin, niin se on aika iso pointti kanssa, että silloin se luottamus on aika iso sana. Sitten kun se on löytynyt, niin sit pitää myös pitää se oma rehellisyys siinä. No, joo, vois. Niin, että onko tämmöinen paikallisuus jonkinlainen etu kansainvälistymisessä ja tuodaanko vaikka porvoolaisuutta jotenkin, niin kuin, miten sitä voi hyödyntää tai tuodaanko sitä esiin, kuinka, jos... Joo, kyllä. Joo. Mä sanon nopeasti tästä Porvoosta sen, että täälläkään on melkein 2 miljoonaa vierailijaa ja aika iso osa ulkolaisia. Ja sitä ei hyödynnetä nimeksikään. Ja tämä on se suurin ongelma sen kansainvälistymisen suhteen. Täällä voisi tehdä sille asialle paljon. En ole porvoolainen, mutta siis jos mä mietin tavallaan esimerkiksi paljon pienempää paikkaa kuin Mänttä, niin Mäntässähän näkyy aika hyvin sen ihan niin kuin se brutaali asia, että kun siellä laitetaan paljon rahaa, niin sitten sinne tulee väkeä. Ja sitten se paljon rahaa näkyy myös siinä, että se saa huomiota, koska mä luulisin, että siis esimerkiksi mänttäläiset näyttelyt huomioidaan aika hyvin niin kuin medioissa ja niin poispäin. Ja tämähän on siis semmoinen asia, että sitten hyvinkin semmoista, mä en tiedä, että kuinka monelle on semmoinen museo tuttu Hollannin eteläosissa kuin Kröller-Müller, joka on semmoisessa ihan pienessä kylässä kuin Otterloo, mutta Kröller ja Müller he istuivat aika paljon rahan päällä aikoinaan ja he keräsivät siis sellaisen niin kuin Van Gogh-museon jälkeen maailman toiseksi suurimman niin kuin Van Gogh-kokoelman ja sitten siellä on Henry van de Velden piirtämä siis niin kuin taidemuseo, jossa on myös siis Veistospuisto ja sitten vielä niin kuin myöhemmin kolmas uusin osuus on semmoinen niin kuin historiallisen nykytaiteen kokoelma. Ja tämähän siis se pieni siis niin kuin se museo, joka on siellä niin kuin Hollannin ainoassa metsässä, joka istutettiin sitä varten, että herra Müller sai jotain ammuskeltavaa, niin se on sellainen, että sitten kun katsoo, että mistä niitä autojen rekisterinumeroita ja tällaista, että mistä ne tulee sieltä sun täältä, suhauttaa paikalle, katsoo tätä paikkaa. Ja tämä on siis musta aina ollut mun mielestä ehkä semmoinen niin kuin, selkein esimerkki, että se vaatii vaan se vaatii rahaa ja se vaatii työtä, mutta se on niin kuin periaatteessa, se on
kaikenlaista voi tehdä. Ja sitten jos miettii tavallaan mitä Porvoossa on, siis täällä on aktiivisia ammattitaiteilijoita, täällä on siis tavallaan niin kuin kokoelmia ja siis täällä on siis niin kuin, myös sitten niin kuin täällä on jo yleisö. Että se, niin kuin, mitä tämä tarvii jonkun siis, oli se sitten niin kuin taidemuseo tai isompi taidehalli tai joku nykytaidekeskus tai mikä se onkaan. Tämä vaatii tavallaan sellaisen jonkinlaisen niin kuin instituution, joka sitten pystyy niin kuin työskentelemään niin kuin sekä paikallisten että sitten niin kuin muiden taiteilijoiden kanssa. Että sehän on aika simppeli. Nopeasti tuosta, kun Lundiin tuli tämä niinku skissimuseo aikanaan, ja sitten siellä on nyt piirustustaiteen museo. Mä oon tänne puhunut sitä piirustustaiteen museoa esimerkiksi, koska se on halpa tapa saada esille, mutta piirtäminen voi tarkoittaa kolmiulotteista myös. Se voi tarkoittaa maataidetta, veistoa, mitä tahansa, 2-3D:tä. Niin se olisi niinku semmoinen helppo tapa erottautua niin kuin siitä, että täällä on se. Mutta maantieteellisesti täytyy sanoa, että Hollanti on kivassa paikassa, mutta tämä on ihan hevon peessä. Me ollaan 1300 kilsaa rautarajaa tuossa nyt. Sitten vaan saamelaisilla ja lappalaisilla on kivaa siellä mennä rajan yli. Niin se on niinku se ero. Tämä on oikeasti, kun me ollaan tehty hommia Venäjän kanssa Galleria Rankan suhteen. Se on ihan hirveetä, että me ei voida tehdä mitään enää. Oliko siitä, tai sitten myös ehkä semmoinen, mikä tuossa nyt nousi, oli nämä rahoituskysymykset. Onko teille jotain semmoista taiteilijaseuroille tai yksittäisille taiteilijoille nopeasti jotain nostaa tämmöisestä rahoituksesta kansainvälistymiseen? No vähän ehkä, ja vielä viitaten tuohon, mitä Juha Heikki sanoi, että toivon Mänttään, niin Mäntän takanahan on kyllä joukko todella tulisieluisia henkilöitä, kymmenkunta, jotka teki sitä työtä ilmaiseksi ekat 20 vuotta tai 15 vuotta. Ja nyt kaupunki on tajunnut satsata siihen ja Serlakkius on satsannut museoon ja kaikki. Ja syntyy Mäntän musiikkiviikot siihen ympärille ja kaikkea. Mutta sen takana on kyllä ihan samanlainen porukka kuin Porvoon taiteilijaseura. Ne vaan sinnikkäästi teki sitä työtä ja palkatta ja vuodesta toiseen ja kehitti sitä konseptia. Ja siinähän oli myös konseptina se, että kutsuttiin aina joku aika merkittävä valtakunnallinen kuraattori, yleensä taiteilijakuraattori, joka kokosi sen näyttelyn. Niin silloin luotiin jo heti semmoinen suora kontakti taiteilijakuntaan. Kaikki oli kiinnostuneita, koska se mun tuntema taiteilija nyt kuratoi tänä vuonna ton näyttelyn. Että pelkkä rahan heittäminen, niin kuin, no sä tiedät sen ihan hyvin, mutta se ei vielä synnytä sitä. Koska kilpailuhan on valtava myöskin tästä näkyvyydestä, mistä Petrikin sanoi, että ei kannata ihan mitä tahansa museoa Porvooseen perustaa, koska ei se sitten käy kukaan, vaan se pitäisi keksiä se viisasten kivi. Ja yleensä se tässä taidemaailmassa on se, että tehdään hyviä näyttelyitä. Vaikkei, niin kuin, meillä on taiteilijayhdistyksiä, missä on 500 jäsentä ja yksi galleria, ja ne 500, kaikki ei pääse siihen galleriaan esille, mutta on kaikkien etu, että siinä galleriassa on erittäin hyviä näyttelyitä, eikä sillä lailla, että niin kuin jotakin. Kaikki toiminta pitäisi olla korkeatasosta, niin se hyödyntää kaikkia. Niin, mä voisin vielä sulta kysyä ihan siis nopeasti frame, että osaatko sanoa siitä sille, että mikä hyöty tai apu siitä voisi olla kansainvälistymiseen? No joo. Kysyt oikealta henkilöltä, olen perustanut Framein, en tosin ihan yksin, mutta mä oon ollut siis, mun on pakko kertoa nyt, kun tämä tuli esille, niin on ollut Ateneumin taidemuseossa Suomen taideakatemian säätiön hallituksen kokouksessa, jossa me taiteilijat, Suomen taiteilijat, annoimme Ateneumin rakennuksen valtiolle. Me omistettiin se, me taiteilijat. Ja me annettiin se valtiolle opetusministeriön pitkäaikainen kulttuuriasiainneuvos
Ei. Nyt mä en saa päähän, mutta joka tapauksessa otti vastaan tämän lahjoituksen ja vastalahjana valtio lupasi perustaa Framein. Ja ajatuksena oli se, että kun taiteilijoilla on kontakteja ulkomaille, monilla, mutta ei ole varaa viedä sitten yhtäkkiä niitä teoksia, niin olisi valtion sellainen rahapussi, josta voisi sitten pyytää matkarahoja näyttelyä varten. Ja mun oman toimintani alkuaikoina, eli 90-luvulla ja 2000-luvulla, 2000-luvun ensimmäisellä 10, mä sain Frameista kaikkiin mun vienteihin matkarahat ja kuljetusrahat. Se oli niin kuin aika automaatti. Esimerkiksi Ruotsiin viedä 10 suomalaistaiteilijaa, niin heti tuli matkarahat ja kuljetusrahat Marketta Seppälän aikana. Mulla oli ehkä se oli sitten hyvä suhde sinne. Mutta nyt ollaan koettu jo monta näyttelyä. Siis me tehtiin 6 meidän tällaisia, kun ollaan tällaisia vanhoja paappoja. Espanjaan yksi taidehalli täytettiin, meitä oli 6 suomalaista taiteilijaa, niin Frame ei halunnut rahoittaa meidän teosten kuljettajia. Ei me saatu mitään. Oliko muilla sitten tähän vielä kommenttia? Sukupolvet myöskin niin kuin muuttuu ja ajat muuttuu. Tuossa kun Juha-Heikki otti Mäntän esiin, niin siitä unohtui pari juttua. Toinen oli just tämä, ne ei ollut taiteilijaseura Mäntässä, vaan ne oli ihan vapaaehtoisia ihmisiä, jotka ei ollut taiteilijoita. Ja vieläkin siellä on paljon niitä. Ja se on semmoinen asia, mikä Porvoosta puuttuu. Mitä on vähän Porvoon taiteilijaseurassa, voisi olla Porvoon taideyhdistyksen kautta tulla mukaan. Joka on niin kuin monikulttuuriyhdistys nykyään, kun me se tehtiin siihen suuntaan. Mutta esimerkiksi siellä on ne vanhat harrastajat, jotka alkaa olla aika vanhoja, mutta sinne pitäisi saada niitä uusia. Ja se on myös Porvon taiteilijaseuran tehtävä tämä. Mutta sitten toinen puoli siitä Mäntästä. Se on kansallinen jokavuotinen taidenäyttämö. Sillä ei ole mitään kansainvälistä suoraa tekemistä. Eli siinä on se yksi toinen pointti, mitä me ei olla tehty tarpeeksi hyvin. On ollut näyttelyitä vähän Tampereella tai muuta, mutta syvempi yhteistyö kansallisten eri yhdistysten kanssa olisi hirveän hyvä ratkaisu, yksi, mikä kannattaa pistää korvantaa. Ja se on nyt vähän unohtunut. Joo, siis mä tästä tietysti, että se on ollut siis aktiivisia ihmisiä, jotka on sitten, kun paperitehdas meni, että mitä keksitään sitten tilalle ja niin poispäin. Että se on yksi asia. Frameen sellainen kommentti, että Framein rahoitus on kaventunut koko ajan. Eli tavallaan siis se on hyvin usein se niin, tietyn tyyppinen ehkä niin kuin kansallinen ja voi olla kansainvälinenkin ongelma, että siis perustetaan joku, alussa se saa niin kuin tavallaan niin kuin riittävästi fyrkkaa ja sitten se ei olekaan 10 vuoden päästä, se ei olekaan enää niin hip ja kiva, vaan sitten niin kuin se ei saakaan enää tarpeeksi fyrkkaa ja sitten valitettava usein käy tällä lailla. Mutta siis se, mikä niin kuin jollakin lailla ehkä musta niin kuin Porvoossa on eri kuin niinku tavallaan Mäntässä on se, että miksi mä otin Mäntän esimerkiksi, on se, että siis Mänttä on aika hankalasti tavoitettava. Se käytännössä siis on mahdollista mennä julkisilla, mutta siis viimeksi kun mä oon käynyt työasioissa Mäntässä, niin mä oon käynyt autolla ihan sen vuoksi, että siis se on niin hankalaa, kun sitten taas tännehän pääsee suht koht helposti esimerkiksi Helsingistä ja muualtakin. Eli tavallaan siis se, mikä niinku Porvoon niinku ehkä joku semmoinen, tässä on tavallaan semmoiset tiettyjä niinku topografisia etuja ja tietty sellainen, sitten ehkä tietynlainen niinku traditio, mutta se, mitä mä oon itse yrittänyt just vaikkapa tämän kuratoinnin yhteydessä tuoda sitä niin kuin yhteyksiä, että täällä on sitä niin kuin tavallaan sitä perinnettä ja sitten täällä on niin kuin ihan elävä taideskene. Että tavallaan, että sen ikään kuin, niin kuin sit kun sen siis, sit kun se saa niin kuin yleiseen tietoisuuteen, niin sehän sitten tavallaan niin kuin tarkoittaa taas jotakin, mutta miten se tapahtuu, niin se on sitten, se voi olla hyvin vaivalloistakin. Joo, täällä on ollut nyt hyviä keskusteluja tavallaan, että se niin kuin intohimo ja verkostoituminen ja ne oma aktiivisuus, omat
ehkä nousee niin kuin aika paljon esiin myös semmoiset suhteiden luominen. Meillä on nyt se yleisön kysymyksille ja varmaan sieltä ihan vikasta rivistä oli ensin. No niin, kiitos. Eli minulle tuli sen ajatus, kun olen nyt kuunnellut. Local on sitä, että siellä on tarpeeksi hulluja ihmisiä, jotka keksii sen idean. Ja sitten se on globaali sen jälkeen. Ja se on ihan sama, ollaanko me missä päin. Itse asiassa mitä hankalampi paikka, niin kuulostaa sitä mielenkiintoisempi. Mutta miten me löydetään se ydin, jotta ihmiset kiinnostuvat? Harmi, että meillä ei ole enää sitä junaa, olisi voinut olla taidejuna puskuttaa ja kiertää täällä. Eli se tarvitsee sellaisia niin kuin ihmisiä, jotka tavallaan näkee yli niiden ihmisten joukossa, pitäisi olla sitten siellä, joka istuu sen rahakasan päällä. Tämä on se. Tässä oli aika hyvin tiivistetty, eli lokaali on se, että meillä on se ydinjoukko tai pieni joukko, jotka on tarpeeksi hulluja ja keksii ne ideat ja saa aikaa ja rupeaa toimimaan, ja sitten se toimii globaalisti. Näin. Oliko näin? Ja halusitko vielä kysyä jonkun kysymyksen? Mä voin tuoda tätä mikkiä myös. Vai kommentteja? Halusitko kommentteja panelisteilta tähän? Joo, oli, mikä tässä kävi ilmi jo, että niin kuin Mäntän tapauksessakin, että vaaditaan, sillä on kyllä paljon merkitystä, että on näitä tulisieluja, jotka vaan jaksaa ja ei anna periksi ja ei välttämättä rahaa ei ole ollenkaan, ei ensimmäisinä vuosina, voi mennä vuosia, mutta tehdään silti. Ja se on kyllä tällaisen paikallistoiminnan ydin on oikeastaan siinä. Otetaanko siitä? Mä haluan vielä tuohon samaan jatkaa, että mun mielestä on hyvä, kun kaupunki on nyt lähtenyt vähän Merja Kukkosen tavallaan aloittamalla tavalla tukemaan vähän laajemmin justiinsa taiteilijaseuraa ja triennaalia ja muitakin toimijoita. Ja on tullut aika hyvin vastaan näiden tilojen suhteen. Ja sitten Porvoon tämä struktuuri, noin niin kuin nämä muut toimitilatahot ja muut on aika positiivisesti suhtautuvia. Tänne saa tehdä asioita, mikä ei ole itsestään selvää ollenkaan, että saa tehdä jossain kaupungissa. Ja tämä, että esimerkiksi kun mä äsken mietin tuota Mänttää, joka liittyy tavallaan tähän hulluuteen, niin on se, että Tampere ei ole keksinyt oikein kunnollista mitään. Jos mietitään näitä eri kaupunkeja, mitä meillä on nämä, niin kuin, esimerkiksi Turku. Siellä on yritetty, me ollaan oltu mukana kyllä monenlaisissa siellä. Helsinki Biennaali on aika löyhä niin kuin plaisu suhteessa niin kuin esimerkiksi Mänttään. Tai, niin kuin, se on ollut todella, niin se on ollut, olen käynyt. Tämä on taas tämmöinen näköalakysymys. Niin, kyllä. Ja se, mun mielestä se oli todella plaisu-versio siitä, mitä voi olla. Niin, no niin, täälläkin on eriäviä mielipiteitä. Niin. No, jos ei, vielä. Mä just niin kuin Ylväkin tuossa, mä olin kun mä olin Vallisaaressa, niin mä ajattelin, että tämä on niin kuin just oikein, koska se matka sinne, ihminen rauhoittuu, valtavasti turisteja, sitten kuljetaan siellä luonnossa ja nautitaan, ja se niin kuin antoi ainakin minulle niin, ja antoi niin paljon ideoita, mitä Porvoossa voisi tehdä, että me voitaisiin hyödyntää, ettei ne turistit tule vaan tänne ja kulje ne tietyt kadut ja lähtee pois, vaan täältä löytyisi jotain reittejä. Esimerkiksi Runebergin puisto, mitä mä kerran sanoin Susannillekin, että miksei me tehdä siihen patsaspuisto, että siellä on se Runeberg, mutta siellä, kun täällä on niin paljon muutakin, ja mitä täällä on kaikkea tapahtunut, niin se olisi valtavan vetonaula. Niin tämän tyyppistä. Prosessista, mutta mä puhuin Juha. Mutta mä kokonaisuudesta, tästä elämyksestä. Joo. Siinähän se on mahtavaa. Joo. Se oli tosi laadukasta. Siinä oli nyt budjetti tässä editiossa oli 3,4 miljoonaa. Se mikä niin kun on Mäntässä on tavallaan se, että se on vuosittainen.
Ja sitten tavallaan se, että siis jonkun tapahtuman toisteisuus ja tavallaan semmoinen niin kuin pitkäjännitteisyys. Ja nämä on valitettavan siis hitaita niin kuin ennen kuin siis niin kutsuttu suuri yleisö huomaa, että joku on niin kuin, ikään kuin olemassa ja toimimassa, että se vaatii yleensä hirveän paljon. Se mikä voi auttaa on sitten semmoinen niin kuin suusta suuhun etenevä tietous, että tämä on hyvä tapahtuma ja tämmöinen. Jos miettii vaikka jotain, Hailuodossa on mikä sen nimi nyt, se festarin nimi on? Betre Folk, niin sehän on semmoinen, joka ei ole varmaan niin kuin mainoskampanjoinut ihan hirveästi, mutta se on tavallaan semmoinen niin kuin pieni ja sympaattinen, ja sitten siellä on käynyt ihmisiä, ja sitten ne on niin kuin jotenkin löytäneet sen, niin kuin sen paikan. Ja siis keskeistähän on se, että siis mä luulen, että on niin kuin hieno näyttely. Sitten se pitää niinku, tavallaan se just se, että niinku pitää vaihdella, että ei voi olla liian staattinen, koska sitten sillä käy helposti sillä lailla, että sitten se ei niinku enää ole, jos miettii niinku miten medioiden kohdalla on käynyt, että se ei välttämättä ole enää uutinen, jos siellä ei ole jotain poikkeuksellista. Tämä on myös ongelma, että sitten pitäisi aina ikään kuin keksiä kaikki alusta alkaen, mutta se on ehkä sitten jossain muualla. Mutta siis tavallaan just tämän niinku vaihtelun ja sitten sen niinku tietynlaisen luotettavuuden, tunnettavuuden ja saavutettavuuden ja niinku yhteys, joka sitten vaatii hirveästi työtä ja valitettavasti niin kuin tässä maassa ehkä myös palkatonta työtä. Meillä on nyt aikaa ihan muutamalle kysymykselle ja ehkä lyhyille vastauksille, mutta täällä oli, otetaan sieltä eka. Jos on olosuhteiden pakosta, että ei pääse esimerkiksi muuttamaan tai lähtemään pois Porvoosta muualle, niin mikä olisi niin kuin teidän mielestä paras neuvo, että pystyykö olemaan kansainvälisesti onnistunut taiteilija ilman matkustelua? Mitkä on ne alustat tai mitä kautta te menisitte? Eli pystyykö olemaan kansainvälisesti niin kuin menestynyt taiteilija ilman matkustelua? Joo, varmaan pystyy, mutta en osaa kyllä kertoa yhtään esimerkkiä. Mutta, kyllä varmaan. Mä nyt usein suuntaan katseeni näköjään itseäni, koska tästä on tätä uraa ja ikää on jonkun verran takana ja kokemuksia, mutta siis mulla oli jossakin vaiheessa oli se vaihe, että oli niin kuin, tuli se, että he voi asua ihan missä tahansa, koska nykyään on nämä informaatiovälineet ja kanavat on olemassa, mutta silloin mä olin jo luonut ne kontaktit. Niin silloin sillä paketilla mä voin mennä minne tahansa tunturiin asumaan ja olla yhteydessä Ruotsiin tai Malmööseen tai minne tahansa. Oliko jollain muulla tähän spesifisti joku? Sitten otetaan vielä yksi kysymys sieltä. Kyllä mun mielestä voi, mutta se vaatii sen, että sulla on jonkinnäköinen joko pohjatyö tai sitten mitä Juha-Heikki mainitsi, että sä oot niinku semmoinen varsinainen some- ja internetguru, joka tekee vaikka täällä työryhmällä sitä. Vähän niin kuin Unilan Magnus Porin porukka on tehnyt aika paljon täällä paikalla. Joo, sitten oli kysymyksiä vielä. Sieltä takaa oli. Eka. Sitä, että onko Suomessa sellaisia taiteilijoita, joilla on manageri, koska se on vähän eri asia kuin muusikoita managereita tai näyttelijöitä tai muuta. Kysyisin galleriolta tai pienoista pääsistä. Niin, onko Suomessa tämmöistä toimintaa, että suomalaiselle taiteilijalle on manageri, joka sitten taas auttaa sinne ulkomaille tai muuten? Jos jollain on tähän spesifisti, niin nostakaa. Meillähän on muutama sellainen galleria, niin kuin Anhava ja Contemporary ja Forsbom, jotka manageroi omia taiteilijoitaan. Ja sitten tämä, missä Jiri Geller ja noi on, mikä se? Niin hän oikeastaan vaan tekee sitä managerointia, eli esiintyvät lähes pääasiassa vaan
noilla messuilla. Ja hän on erityisesti opiskellut itse sen tekniikan, sekin on ammattitaito ja ei sinne voi vaan, tai voi mennä, mutta ei siitä tule mitään, mutta muutama on. Joo, kiitos. Yksi vastaus tuohon vielä managerointiin. Yksi kysymys ja otetaan sitten lopetus, niin meillä on meidän tallennus menee. Yksi managerointikysymys vai äkkiä? Vastaus siihen, koska musta on tärkeä kysy vaan, kysymys. Hetki pieni, jatketaan keskustelua siitä kohta, mutta otetaan tämä vikakysymys. Mä kysyisin meidän seuraa ajatellen, että kun Petri puhuu siitä, että voitaisiin olla enemmän tekemisissä suomalaisten muiden taiteilijaseurojen kanssa, niin jos mä ajatellaan, että me kansainvälistyttäisiin meidän seuraa, niin kannattaisiko meidän olla sitten kansainvälisesti eri taiteilijaseurojen kanssa? Niin. Eli kannattaako tämmöisen paikallisen taiteilijaseuran olla kansainvälisesti eri taiteilijaseurojen kanssa yhteistyössä? Totta kai. Niin se on se. Okei. Hei, kiitos paljon. Meillä on täällä nyt paljon tarjoiluja ja voidaan jatkaa keskusteluja, mutta tässä kohin meidän aika loppuu. Eli kiitos paljon kaikille kuulijoille ja kiitos erityisesti panelisti tästä keskustelusta.